Niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen luottaa, hukkuisi, vaan saisi osakseen iankaikkisen elämän. Johannes mainitsee evankeliumissansa alussa: siemen oli sana, sana oli Jumalan tyköä, sana oli Jumalan. Esikoisena hän oli Jumalan tykönä, ja sana tuli lihaksi. Sana, joka oli siemen, tuli ihmiseen Pyhyyden hengen vaikutuksesta, kun Pyhyyden henki varjosi Marian ja sana siemen hedelmöitti hänet. Huomasit varmaan, että käytiin muotoa Pyhyyden henki. Nimittäin alkutekstissä ei tunneta muotoa pyhä henki, eli tällainen persoonallinen muoto, vaan siellä on muoto Pyhyyden henki tai hengen pyhyys. Mutta minkäänlaista kirjoitusta ei löydy, jossa mainittaisiin pyhä henki, vaan tosiaankin Pyhyyden henki. Hän tuli siis ihmiseksi, siis poika, Jumalan esikoinen, antaakseen henkensä ihmisten edestä niiden, jotka ovat asettaneet luottamuksensa häneen, joka pojan lähetti. Kun poika siis syntyi, niin hän sai nimekseen Jeshua, eli siis vapahtaja. Tuo nimi annettiin siksi, koska hän tuli vapahtamaan kansansa heidän rikkomuksistaan, eli syyllisyydestä. Alkutekstissä tässä kohtaa on todellakin sana, joka tarkoittaa syyllisyys, eikä suinkaan sana, joka tarkoittaisi synti. Koska alkuteksti ei tunne sellaista sanaa kuin synti, vaan siellä esiintyvät sanat syyllisyys, rikkomus, laittomuus, ylitsekäyminen, rikos, kapina, tottelemattomuus ja niin edelleen. Mutta sellaista sanaa kuin synti ei alkutekstissä löydy, siksi minäkin käytän tässä kohtaa sanaa syyllisyys. Hän tuli siis ottamaan pois heidän syyllisyytensä. Huomatkaa, että sovitustyö ilmoitetaan kuuluvaksi vain Jeshuan kansalle, eikä kenellekään muulle. Mitä tällä tarkoitetaan? Kaikki, jotka tulevat hänen tykönsä isän vetämänä, ovat hänen kansansa. Mutta ne, joita isä ei vedä, he eivät hänen kansaansa ole, eivätkä siihen kuulu. Sillä poika tuli vain oman kansansa takia, ja isä tietää heistä jokaisen. Ja siksi vain isän vetämänä voi ihminen tulla pojan tykö. Rikkomus hallitsee ihmistä syyllisyyden kautta. Niin kauan kuin syyllisyys hallitsee ihmistä, tuomio väijyy hänen ovellaan, tuomitakseen hänet, kuten laissa on säädetty. Se sielu, joka rikkomuksen tekee, sen on kuoltava. Kun ihminen tekee lihassaan rikkomuksen lakia vastaan, niin laki tuomitsee rikkojan kuolemaan. Ja tuo tuomion tunteminen saa syyllisyyden tunnon nousemaan, ja ihminen joutuu tuon syyllisyytensä orjaksi, eikä voi enää tuntea itseään vapaaksi, vaan on vangittu. Nimi Jeshua nousee silloin ylös ja tarjoaa vapahduksen luottamuksen kautta isään, joka vapahtaa ne, jotka häneen luottavat ja häneen turvaavat. Tuo nimi on siis kallis ja ainut pelastus ja vapahdus, sillä missään muussa nimessä ei ole pelastusta eikä vapahdusta, eikä minkään muun nimen kautta ole sovitusta, ei yhdenkään nimen koko maailmankaikkeudessa, eikä taivaan avaruuksissa, eikä taivasen valtakunnassakaan. On vain yksi nimi, ja tuo nimi on kirjoitusten mukaan Jeshua, joka on itse pelastaja ja vapahtaja sekä sovittaja. Kaikkien tuon pitää siis sisällään tuo kallis ja pyhä nimi, ja vain tuo nimi, Jeshua. Miksi tuo nimi on sitten noin valtaisaan asemaan asetettu? Se ilmenee siitä,
että kuka on tuon nimen haltija ja omistaja. Eli kuka on hän, jonka tuo nimi on. Poika itse sanoo, minä en tullut omassa nimessäni, vaan Isän, joka on minut lähettänyt. Minä tulin täyttämään Isäni tahdon. Isäni tahto on, että minä en kadota yhtäkään niistä, jotka hän on minulle antanut. Siksi hän sanoo, siis poika, kukaan ei voi tulla minun tyköni, ellei Isä häntä vedä. Huomatkaa jälleen valtaisa ilmoitus. Kukaan ei voi itsestään tulla pojan tykö, ellei Isä häntä vie pojan tykö. Mitä tämä tarkoittaa? Siitä hieman myöhemmin, sillä pitäydymme todellakin siinä, mitä on kirjoitettu, eikä siinä, mitä kirjoitetuksi väitetään. Poika siis tuli tekemään Isän nimen tunnetuksi. Siksi siis nimi Jeshua. Poika itse paljastaa meille, kuka tuon nimen omistaa. Se on kirjoitettu Johanneksen evankeliumin 17. luvussa, jakeessa 11 ja jakeessa 12. Ja siellä sanotaan muun muassa näin. Isä, minä varjelin heidät sinun nimessäsi, jonka sinä olet minulle antanut. Tuo nimi, jonka poika sai isältä, on Jeshua. Niinpä nimi Jeshua on Isän pyhä ja pyhitetty nimi. Lausummehan me rukouksessakin, pyhitetty olkoon sinun nimesi, siis juuri tuo nimi Jeshua. Isän nimi on pyhä ja se tarkoittaa sitä, että siihen ei saa lisätä mitään. Siihen ei saa kajota mitenkään. Siihen ei saa mitään todellakaan lisätä, siitä ei saa mitään ottaa pois, eikä siitä saa muuttaa piirtoakaan. Niin pyhä on siis nimi Jeshua, joka on Isän oma nimi. Sillä poika tuli tänne ja hän tuli pojassaan tänne sovittaakseen poikansa kautta ja pojassa kaiken syyllisyyden ja rikkomuksen. Siksi pojan oli tultava ihmiseksi ja saatava Isän nimi Jeshua. Siksi hänen oli uhrattava itsensä täydellisesti ihmisenä, kuten Aadam oli, koska rikkomus oli tullut Aadamin kautta kaikkien ihmisten osaksi. Poika teki tuon Aadamin rikkomuksen kautta tulevan tuomion mitättömäksi meidän ihmisten kohdalla, sovittamalla sen rangaistuksen tuomion omassa lihassaan ja näin poistaen kaiken syyllisyyden niitä, jotka Jumalaan, siis Isään, Jeshuaan, ovat toiveensa ja luottamuksensa asettaneet. Pelastus, sovitus, vapahdus, anteeksiantamus ja ylösnousemus sekä kaikki muu, mitä kirjoitettu on ja kirjoitusten kautta luvattu on juuri tässä nimessä. Ajatelkaa, anteeksiantamus, ylösnousemus ja iankaikkinen elämäkin on juuri tässä nimessä Jeshua. Se on ainut nimi ja niin on kirjoitettu. Ja se on Jumalan sana ja siis ainut totuus, joka meille on pelastukseksi annettu. Luottamuksen kautta hänen nimensä Jeshua. On väärin, että lähdetään vääntelemään tuota nimeä joksikin muuksi, vaikka ihmisillä niin suuri halu olikin se tehdä ja he toteuttivatkin sen. Mutta Jumalan sana ei voi mennä tyhjäksi. Ja se, mitä Jumala on sanassaan säätänyt, se on silloin niin ja aamen. Me voimme yrittää selittää Jumalalle ja sanoa, että kun me emme oikein pitäneet sellaisesta nimestä tai emme halunneet sitä nimeä pitää, vaan halusimme erottautua juutalaisista. Jos me erottaudumme juutalaisista, niin kuinka me luulemme voivamme päästä Israeliin ja tulla Israeliksi, sillä Israel on puoleksi juutalaiset, puoleksi pakanat. Tai onko se nyt puoleksi, mutta kuitenkin. Osa on juutalaisia, osa pakanoista, ja heidät yhdistetään yhdeksi ja on yhdistetty yhdeksi Jeshua nimessä. Ja he ovat uudesti syntyneet
tämän saman nimen kautta ja tässä samassa nimessä pyhyyden hengen vaikutuksesta uudeksi luomukseksi, uudeksi ihmiseksi, joka kantaa nimeä Israel. Siellä me olemme Israelin kansaksi kutsuttuja, sen takia nimi Jeshua. Sillä me kuulumme Israeliin ja Jeshua on Israelin isä. Niinpä siis kenenkä lapsia me olemme? Olemmeko me Jeshuan lapsia vai haluammeko muodostaa jonkun toisen, jolle me olemme antaneet tai annamme jonkun muun nimen ja rupeamme sitä nimeä tolkottamaan ihmisille ja opettamaan ihmisille, että siinä mukaan kaikki se olisi. Siinä ei ole mitään muuta. Siinä ei ole kuin se vain tyhjä nimi, jota Antikristus pitää hallussaan. Sillä on vain yksi nimi, ja tuo nimi on kaikista kallein ja tärkein, ja se nimi on Jeshua. Ja nyt, kun maailma on todellakin siinä vaiheessa, että pian, todellakin hyvin pian, Israelin kansa, se todellinen Israel, on astuva sisälle Israelin maan rajojen. Ja kun se kansa astuu sinne sisälle, niin tietäkää, että on kirjoitettu, että kun se kansa kutsuu poikaa, niin poika tulee ja ottaa herrauden. Kuinka vähän aikaa meillä on, sitä me emme osaa sanoa, mutta se koittaa hyvin pian. Siksi tänä päivänä on meillä edessä se ratkaisu, kumpaan me kiinnitämme itsemme, joko Jeshuaan tai tähän maailmaan ja sen kultaiseen vasikkaan, jota on liian monet, aivan liian monet, voisi sanoa, että yksikin on liikaa, seuraavat. Nyt te tiedätte, mitä on Jeshuan nimestä kirjoitettu, mitä sana sanoo juuri siitä nimestä ja miksi juuri se nimi on meille tärkeä ja miksi juuri siihen nimeen meidän täytyy tarttua. Sillä vain Jeshuan kautta ja Jeshuassa on meillä kaikki pelastus ja sovitus. Sillä vain sen nimen kautta me saamme vapautuksen syyllisyydestä ja lihamme rikkomuksista. Ja pääsemme sisälle iankaikkiseen paratiisielämään, johon meidät on alkujaankin jo tarkoitettu. Ja jonne Aatami ja Eevakin aikoinaan laitettiin, että he siellä olisivat ja siellä eläisivät yhdessä Isän kanssa, joka käyskenteli heidän keskuudessaan. Mutta jokin asia sai heidän korvansa kääntymään vastustajan äänelle, ja niin he menivät ja söivät siitä puusta, josta heillä ei ollut lupa syödä, koska se puu sisälsi hyvän ja pahan tiedon. Hyvä tieto ei ehkä olisi ollut niin pahaksi, mutta kun ihminen tuli tietämään myös kaiken pahan ja miten kaikki paha saadaan aikaan, sille tiedolle ihminen oli voimaton. Ja niin se tieto vei ihmisen, saastutti ihmisen ja tuhosi ihmisen ja ihmisen yhteyden Jumalaan. Ja niin ihminen jäi syyllisyytensä ja rikkomuksensa vangiksi. Ja ihmisen lihasta tuli syyllinen ja rikkonut. Ja se oli niin kauan aikaa, ennen kuin Jeshua lähetti poikansa, antoi hänelle oman nimensä, ja näin tuli pojassaan tänne sovittaakseen tuon rikkomuksen, pyyhkiäkseen pois sen kokonaan, että sitä ei enää ole. Ja jokainen, joka haluaa laittaa luottamuksensa häneen, juuri siihen, että hän antaa anteeksi, hän vapahtaa, hän pelastaa, hän on sovittanut kaiken. Joka siihen laittaa luottamuksensa ja siihen, että Isä todellakin rakastaa meitä, niin kuin hän on rakastanut, antaessaan ainokaisen poikansa, niin silloin nimi Jeshua on kallis nimi, jonka ihminen voi ottaa sydämelleen ja pitää siitä kiinni. Sillä vain sen kautta on vapautus. Sillä ihmiset, jotka ovat turvautuneet muihin nimiin, oppeihin ja oppikonsteihin, eivät ole saaneet sisälleen vapautta. Sillä he tuntevat jatkuvasti syyllisyyttä, koska sitä syyllisyyttä ei ole pyyhitty heidän kohdallaan pois. Sillä niin kauan aikaa, kun he ovat Kristuksen ulkopuolella, Jeshuan ulkopuolella, he eivät koskaan voi tuntea vapautta syyllisyydestään.
Mutta sinä päivänä, kun he sydämestään ottavat Jesua-nimen vastaan, asettavat kaiken sen nimen varaan, niin siitä päivästä lähtien he vapautuvat kaikista syyllisyyden tuntusta, ja kukaan ei voi enää heitä syyttää, sillä kirjoitettu on, kuka voi syyttää Herran valittuja, sillä Herra on sovittanut kaiken ja onpa noussut ylöskin, joten voitto on saavutettu, kuolema on voitettu, ja niin kaikki Jesua-nimeen turvautuvat saavat itselleen iankaikkisen elämän, eikä kuolemalla ole heihin enää mitään valtaa, sillä ainut valta, joka kuolemalla on se rikkomus, se syyllisyys. Siitä kuolema tarttuu kiinni, siihen se tarttuu, koska laki sanoo, se, joka on rikkonut, joka on tullut syylliseksi, sen pitää kuoleman. Ja sen takia kuolema haluaa sen itselleen. Mutta jokainen Jeesuassa oleva on siitä rikkomuksesta ja siitä syyllisyydestä vapaa, koska hän on kuollut yhteisen kuoleman Kristuksen kanssa. Sillä niin kuin Kristus on kuollut, mekin olemme kuolleet. Ja ollaksemme silloin osalliset myöskin ylösnousemuksesta, siitä samasta elämän ylösnousemuksesta kuin Kristuskin. Sillä kun hän nousi, hän otti kaikki omansa mukaan. Kaikkien meidän elämä on hänen mukanaan, häneen kätkettynä. Ja se elämä, sen kaiken elämämme omistamme vain kalliissa Jesua nimessä. Ja tämä on Jumalan sana. Ja Jumalan sana on totuus, eikä muuta totuutta ole. Se on ainut, johon meidän pitää pitäytyä ja käydä kiinni, sillä niin on kirjoitettu. Mutta tänä päivänä siis todellakin tuo nimi Jeesus on levinnyt kaikkialle. Ja erittäin merkillistä tuossa nimessä on se, että se ei ole mitään kieltä. Sillä ei ole olemassa mitään sellaista kieltä, johon tuo sana Jeesus kävisi sillä tavalla, että se voitaisiin kääntää jollekin toiselle kielelle. Koska tuo nimi Jeesus tai Jesu ovat täysin vierasta. Siis yksikään kieli maailmassa ei tunne sitä omana kielenään. Ja kuitenkin on jotain, mikä on hyvin tärkeää todellakin hebrealaisuudessa, on se, että nimi merkitsee aina jotakin. Sillä kun jollekin annetaan joku nimi, niin se tarkoittaa silloin, että se kuvaa sitä, mitä hän on. No nyt jos jollekin mennään antamaan nimi hebrealaisittain, niin mennään antamaan nimi Jeesus, joka ei siis ole laisinkaan hebreaa, se ei ole latinaa, se ei ole kreikkaa, se ei ole mitään kieltä, olemassa olevaa kieltä, niin kaikki ihmetelisivät, että kuka ihme se oikein on. Kenestä te puhutte silloin, kun te puhutte tuosta Jeesuksesta, jota ei edes meidän kielemme tunne. Nimittäin jos ajatellaan niin kuin me suomalaiset on opetettu ajattelemaan, että Jeesus on suomeksi vapahtaja, pelastaja, lunastaja, niin olisi hyvin kiintoisaa tietää, mistä kielestä he katsovat tämän sanan kääntävänsä. Koska ei ole olemassa mitään kieltä, josta se voidaan kääntää suomeksi. Mutta jos me ajatellaan, että Jeesus on suomalainen sana, niin minkä takia sitten käytetään sanoja vapahtaja, pelastaja, lunastaja, koska kaikki ne voidaan korvata yhdellä sanalla, nimittäin Jeesus. Niinpä siis sanotaan, jos sinä tarvitset jotain apua joltain, vaikka auton siirtämisessä tai pakkaamisessa, niin sä voisit sanoa, että kuule, voisit Jeesustaa minua. Tai jos sinä tarvitset vapahtajaa tai vapautusta jostain, niin sä voisit sanoa että kuule, hei, voisit sä Jeesustaa minua. Mutta tämä on aivan mieletöntä. Kukaan ei ymmärtäisi yhtään mitään. Ne pitäisivät jopa sitä pilkkana, koska Jeesus ei tarkoita yhtään mitään. Sen takia on hyvin paljon ihmeteltävää, miksi tuosta nimestä niin valtavasti pidetään kiinni. Täällä Suomessa voidaan sanoa, että ehkä mahdollisesti siihen, koska tuohon nimeen käsitellään ja ymmärretään aivan jotain muuta. Nimittäin sillä ymmärretään vapahtaja, sillä ymmärretään lunastaja, sillä ymmärretään pelastaja, mutta kuitenkaan tuo Jeesus-nimi itse ei tarkoita heille vapahtajaa, ei lunastusta, ei pelastusta, niin kuin se tulisi tarkoittaa,
jos pitäydytään täysin siinä, mitä kirjoitettu on. Koska nimen täytyy paljastaa ja tuoda esille se, mitä tuo ihminen on, mikä on hänen työnsä, mikä on hänen tekonsa, mikä hänen vaikutuksensa on. Ja silloin tulee käyttää sitä nimeä, joka kuvaa sen, mitä hän todellisuudessa on. Nyt kun käytetään tosiaankin tätä Jeesus-nimeä, niin se on todellakin aivan irtonainen asia, jolla ei ole mitään taustaa eikä mitään todellisuutta. Se ei tarkoita tosiaankaan yhtään mitään. Ja sehän siinä on se ongelma. Tämä ei yhtään mitään. On sanottu, että hän on vapahtaja. Tämä ei yhtään mitään. Sanotaan, että hän on pelastaja. Tämä ei yhtään mitään. Sanotaan, että hän on lunastaja. Tuntuu aika erikoiselta tosiaankin, että ei yhtään mitään on jotain muuta. Sillä jos me haluamme olla uskollisia sanalle, niin me käytämme tosiaankin muotoa Jeshua. Eli suomennamme sanan Jeshua todellakin suomen kielelle tarkoittamaan joko lunastajaa, vapahtajaa tai pelastajaa tai näitä kaikkia yhdessä. Sillä sitä tuo nimi tarkoittaa. Sillä on tarkoitusperänsä. Se kertoo, kuka on hän, joka käyttää tuota nimeä. Ja tämän takia on erittäin tärkeää, että ihmiset rupeavat ymmärtämään, mistä todellakin on kysymys. Ajattelen nyt tosiaankin, että jos sinunkin nimesi tosiaan lähdetään muuttamaan joksikuksi aivan muuksi, niin kyllä sinä vierastaisit sitä aivan valtavasti. Että sanotaan, että sun nimi olisi Pekka ja joku sanoisi, että sä olet Pauliina. Miltä sinusta tuntuisi, että sinua ruvettaisiin nimittämään Pauliinaksi? Tai sitten sanotaisiin, että sinun nimesi on Höpölöpö. Niin kyllä, minusta tuntuu, että sinä loukkautuisit aika pahasti, että jos joku kirjoittaisi sinulle rakas Höpölöpö, niin kyllä se olisi aikamoista. Tai arvoisa herra Löpölöpö, niin ei se tuntuisi kylläkään hyvinkään millään tavalla sellaiselta, että sinä voisit hyväksyä sen. Sinä haluaisit, että sinua kutsutaan sinun omalla nimelläsi. Ja näin haluaa isäkin. Hän haluaa, että häntä kutsutaan hänen omalla nimellään. Huomatkaa, siis hänen omalla nimellään. Sillä meidän on ymmärrettävä se, että Jeshua ei suinkaan ole pojan nimi, ei missään nimessä eikä missään muodossa. Sillä Jeshua on isän nimi. Isä on Jeshua. Isä on vapahtaja, isä on lunastaja, isä on pelastaja. Sen takia ei hänen nimensä pidä mennä vääntämään joksikin toisiksi ja vielä sitten puhumaan erikseen tosiaankin, kun nämä jeesuslaiset puhuvat, että isä on Jeesus ja poika on Jeesus. Ja sitten sekoittavat niitä keskenään ja sanotaan, että Jeesus on Jumala ja poika on Jumala ja isä on Jumala. Ja sitten he eivät olekaan ja isä on sitten se ainut Jumala. Ja he sekoituvat täysin totisesti, koska he kaikkia kutsuvat yhdellä nimellä, nimittäin nimellä Jeesus, joka ei ole yhtään mitään. Se ei tarkoita yhtään mitään, se ei kuvaa yhtään mitään, eikä se kerro yhtään mistään. Sillä eräällä tavalla siis ihmiskunta on mennyt nimittämään kaikki valtian ei yhtäkään miksikään. Siis heille kaikki valtias on ei yhtään mitään. Sitä tuo Jeesus-nimi tarkoittaa. Ei yhtään mitään. Koska ajatelkaa nyt itsekin tosiaankin sitä, että jos sinä olet saanut niin kauniin nimen kuin olet saanut, ja joku rupeaa sanomaan sinua ei yhtään miksikään, niin kyllä sinä loukkaannut siinäkin tapauksessa. Koska nimi on hyvin tärkeä. Nimi kertoo siitä, kuka hän on ja kuka hän ei ole. Samoin se kertoo siitä, kuka sinä olet tai kuka sinä et ole. Ajattele nyt, jos minä kirjoittaisin esimerkiksi kirjeen sinulle, kenelle tahansa teistä, ja kirjoittaisin siihen, että herra tai rouva ei yhtään mitään, ja tosiaan sitten laittaisin jonkun osoitteen siihen, ehkä se, joka sinulla kylläkin on, mutta tarkoitettu herralle ei yhtään mitään tai rouvalle ei yhtään mitään. Niin tosiaan niin ei postikaan ensinnäkään osaisi tuoda sitä oikealle paikalle ollenkaan, eikä oikeaan paikkaan. Tai jos minä haluaisin esimerkiksi soittaa sinulle, mulla olisi semmoinen ilouutinen, olet voittanut lotossa päävoiton ja hyvä tavoite. Minä menen ja kysyn sitten puhelinlaitoksen, että voisiko saada se herra ei yhtään mitään puhelinnumeron. Tai se rouva ei yhtään mitään numeron. Niin minusta tuntuisi, että minun olisi erittäin vaikeaa löytää yhtäkään teistä,
Mutta sitten jos mä menin sanoin, että saisiko se Matti Putikaisen. Aha juu, kyllä se täältä löytyy, tässä on, että tässä on sen numero ja niin minä saisinkin vietyä tosiaan 100 perille. Juuri tälle Matti Putikaiselle tai Rouva Putikaiselle. Sen mukaan kun minä tarvitsen, koska se nimi kertoo siitä, että kyseessä olet juuri sinä. Ja tästä on kysymys, sillä nimi kertoo sen, kuka hän on. Ja jos sinä haluat, että sinua kutsutaan sinun omalla nimelläsi, niin kutsu silloin isääkin hänen omalla nimellään. Äläkä väännä sitä joksikin muuksi. Sillä yritän nyt ymmärtää se, että hän ei kuule väärää nimeä. Jos sinä huudat häntä väärällä nimellä, niin hän ei yksinkertaisesti kuule sinua. Sinä voit sanoa, että olenhan minä pyytänyt Jeesukselta parantumista ja olen parantunut. No kyllä, yksi asia on, tämä Jeesus pystyy siihen. Hän pystyy kyllä parantamaan kaikki sairaudet, jotka sinulla tai aiheuttamaan silloin vielä lisää niitä. Hänellä on ne vallat ja kyky ja voima, koska hänelle on annettu se. Hänelle on annettu valta tehdä ihmeitä ja merkkiä vastustajan nähden, koska hän on vastustajan lähetti. Hän tekee kaiken sen vastustajan nähden vastustajan luvalla. Mutta se, mikä on kaikkein tärkeintä, tuo Jeesus ei pysty todellakaan vapauttamaan sinua. Hän ei pysty pelastamaan sinua, sillä hän ei ole vapahtaja, hän ei ole pelastaja. Hän ei pysty lunastamaan sinua, koska hän ei ole lunastaja. Hän ei pysty parantamaan sinua, todella parantamaan sinua, tehdä sinut kokonaiseksi, koska hän ei ole sitä. Koska jo tämä nimi sanoo, että hän ei ole mitään sellaista, miksi hänet kutsutaan ja mitä te ihmiset luulet hänen olevan, koska hän ei ole mitään sitä. Tämän takia juuri nimi on tärkeä. Siksi siis nimi Jeshua, mutta ei nimeä Jeesus. On totta, että on paljon niitä, jotka ajattelevat, että kun minä puhun Jeesuksesta, niin minä tarkoitan vapahtajaa, tai minä tarkoitan pelastajaa, tai minä tarkoitan lunastajaa. On hyvä, jos sinä tarkoitat näitä, ei siinä mitään vika ole, mutta merkillisintä on siinä, että siellä nimeät hänet joksikin muuksi, kuin millä nimellä hän on käskenyt itseään kutsuttavan. Kyse on kuuliaisuudesta. Todellakin kuuliaisuudesta hänen pyhää nimeään kohtaan, pitäen kaikessa kiinni siitä, mitä hän todella on. Hän on Jeshua. Hän on vapahtaja. Hän on pelastaja. Hän on lunastaja. Näin kuin se nimi suomennetaan. Ja niin meidän on helppoa. Kun me otamme hänen yhteyttä, me kutsumme häntä, joka on vapahtaja. Ja silloin hän vapahtaa. Tai jos me tarvitsemme pelastajaa, me kutsumme häntä siinä. Tai jos me tarvitsemme lunastajaa, niin me kutsumme häntä siinä. Ja kun me kutsumme häntä Jesuana, me kutsumme häntä näillä kaikkena, koska hän on tätä kaikkea. Siksi hän on tehnyt itsessään sekä poikansa kautta tunnetuksi juuri tässä yhdessä ja ainoassa nimessä, jossa hän itse vastaa, jonka hän kuulee. Ja tosiaankin sitä nimeä hän myös noudattaa, koska hän on ilmoittanut, se on minun nimeni, jonka minä olen teille ilmoittanut poikani kautta antamalla pojalle minun nimeni. Ja tuo nimi on Jeshua. Erittäin kallis nimi siis. On totta, että monet ajattelevat, no mitä väliä sillä on, mitä nimeä me käytämme. Kyllä sillä on todellakin väliä. Kuvitelkaa itse. Te astutte taksiin ja teidän pitäisi mennä rautatieasemalle. Ja te sanotaan, että mennään Mikämäki Mäkelään. Kyllä tämä taksi katsoo ihmeessään. Ja sitten sanotaan, mihin teillä on matka? No mä menen sinne, mistä junat lähtee, nehän lähtee sitten Mikämäki Mäkelästä. Niin taksi sanoo, että ei kun ne lähtee rautatieasemalta. Ei lähde, ei kun ne lähtee Mikämäki Mäkelästä. Niin musta tuntuu, että on pieniä vaikeuksia päästä perille. Ja kuitenkin, mutta jos sinä menet taksia ja sanot, että rautatieasemalle, kyllä taksi tietää, mihin sun täytyy silloin mennä. Tästä on juuri kysymys. Käyttäkää oikeita nimeä, oikeaa nimeä. Ja muistakaa, jos te haluatte käyttää suomenkielistä nimeä, niin käyttäkää nimeä vapahtaja. Koska silloin se menee oikeaan osoitteeseen kaiken, mitä tarvitsette. Tai jos te tarvitsette pelastajaa, käyttäkää nimi pelastaja. Koska silloin se menee oikeaan osoitteeseen, koska silloin te haette pelastusta. Te haette sitä, mikä on hänen nimensä.
Siellä hänen nimessään on kaikki. Tässä on kokonaan kysymys. Siellä jos te haette jotain, jota kutsutaan Jesuksi tai Jeesukseksi, niin se tarkoittaa, että te haette sitä, joka ei ole yhtään mitään. Ajatellaan nyt tuota nimeä Jesu. Jos lähdetään hakemaan tosiaankin, puretaan ja lähdetään hakemaan hebrean kielestä yhdistämällä erilaisia sanoja yhteen, niin saadaan nimitys hän, joka on korva. Aikamoinen nimitys siis, koska je tarkoittaa on ja us tarkoittaa korvaa. Siis tosiaankin hän, joka on korva. Se on aikamoinen tosiaan nimitys. Tietenkin se voidaan lähteä silläkin muodolla muotoa, että hän, joka kuulee. Joka on korva, siis korva kuulee. Mutta se on jo kaukaa esitetty, koska hän itse ilmoittaa, että hän tuntee vain yhden nimen ja hän kuulee vain yhdellä nimellä. Ja tuo nimi on Jeshua. Joku ajattelee, että no entäs sitten, kun Mooseksen kirjassa puhutaan, tosiaankin kun hän puhuu Moosekselle, niin hän tosiaankin sanoo silloin, että minun nimeni on YHBH, jolla tavalla se on niin kuin laitettu sinne, koska tuota nimeä ei saa lausua ääneen turhaan. Ja nyt kysytään, mitä sitten? Niin tuo nimi on todellakin, sanotaan, kun se vapaasti siitä suomennetaan kuitenkin täysin pysyä siinä, mitä on kirjoitettu. Se tarkoittaa, minä olen sitä, mitä minä olen. Toisin sanoen, minä olen sitä, mikä minun nimeni on. Minä olen aina sitä, mitä minun nimeni on. Ja tästä on juuri kysymys. Silloin kun me haemme häntä puolustajana, esimerkiksi haemme häntä puolustajana, niin me emme voi suinkaan hakea häntä nimellä Jeesus, koska se ei tarkoita puolustaja. Se ei ole suomennettuna puolustaja, eikä se käänny hebrean kielelle nimeksi puolustaja. Siis miksi sitä käyttää silloin? Vaan häntä on todellakin haettava puolustajana. Koska silloin hän puolustaa, koska hän tunnistaa sen nimen omaksi nimekseen. Kyse on juuri tästä. Hän tunnistaa sen omaksi nimekseen. Me emme voi väittää jotain muuta hänen nimeksi, koska hänen nimensä on se, miksi hän oman nimensä tunnistaa. Minä olen se, joka minä olen. Tätä tämä nimi tarkoittaa. Siis todellakin minä olen sitä, mikä minun nimeni on. Hän ilmoittaa aina tosiaankin itsensä. Hän on El Shaddai, hän on Adonai. Siis kaikki nämäkin nimet ilmoittavat sitä, mitä hän on. Emme voi tosiaankaan, jos hän ilmoittaa itsensä El Shaddaina ja sanoo, että tällä nimellä minua täytyy kutsua, niin emme voi mennä kutsumaan häntä jollain toisella nimellä, koska hän ei yksinkertaisesti kuule silloin. Koska silloin, kun hänen nimensä on esimerkiksi suomeksi sanottuna sotajoukkojen Jumala, se tarkoittaa sitä tosiaankin, että häntä tarvitaan silloin siinä ja siinä hän ilmoittaa itseään. Minä olen sotajoukkojen Jumala, minä johdan sotajoukkojani. Minä olen se, joka käy edelleen ja minä olen se, joka taistelee. Olkaa te vaiti. Tätä siis tarkoittaa nimi. Todellakin hän on silloin se, joka tekee sen. Mutta jos me esitämme jollain muulla nimellä, pyydämme häntä, ja hän on sanonut, että ei hän ole tuo nimi, ei hän ole ollenkaan mitään sellaista, mitä tuo nimi on, niin meidän on turhaa yrittää saada hänet vastaamaan siihen. Niin kuin tuossa edellisessä sanoin, niin suomalaiset ovat tottuneet, että kun puhutaan Jeesuksesta käytetään sitä nimeä, niin me opimme ilman muuta ajattelemaan itsestämme hyvä paimen, vapahtaja, pelastaja, lunastaja. Me sydämessämme asetamme oikean nimen tarkoituksen, vaikka suulla käytämme sitä Jeesus-nimeä. Mutta se johtuu yksinkertaisesti siihen, että meillä on opetettu, että se tarkoittaa sitä. Mutta totuus on se, että se ei tarkoita sitä. Meidän on vaihdettava totuudessa. Niin kuin Jeesus itsekin sanoi, että tosiaankin käytetään nyt tätä muotoa, että te ymmärrätte. Siis hän itsekin sanoi sen. Että todellakin on aika, jolloin ihmisten tulee rukoilla Isää hengessä ja totuudessa. Siis pojan sana on näin. Näin tulee Isää kutsua. Hengessä ja totuudessa. Eli Isä on kutsuttava sinä, mikä hän on. Eikä suinkaan yrittää törkyttää sitä, että kyseessä on poika. Koska poikakaan ei tunnusta sellaista nimeä. Poika ilmoittaa nimekseen Logos. Ja sana tunnistaa, hän on Logos. Hän on sana, Jumalan sana. Se on poika.
Ja sen takia, kun me sanalta pyydämme jotain, silloin me pyydämme pojalta. Kun me sanalta odotamme jotain, niin silloin me odotamme pojalta. Mutta jos me ruumme tyrkyttää siihen sitä nimeä Jeesus, niin ei tule mitään. Me jäämme täysin paitsi. Ajatelkaa itseänne, kuinka monesti te käyttekään rukouksissa ja pyydätte, Pyhä Henki tule, Pyhä Henki tule, Pyhä Henki tule, anna meille Pyhä Henki, tule. Ja mitään ei tapahdu. Te jäätte yhä janoinen ja nälkäinen, koska te pyydätte täysin väärää. Ensinnäkin, jos teillä on todellakin sana sydämessä, niin siinä sanassa on pyhyyden henki. Te ette voi ottaa sanaa vastaan ilman henkeä, ettekä henkeä vastaan ilman sanaa. Silloin jos te väitätte, että teillä ei ole henkeä, silloin teillä ei ole sanaakaan. Jos te sanotte, että teillä ei ole sanaa, niin teillä ei ole henkeäkään. Sillä sana ja henki ovat yksi ja sama. Niin kuin poika itse sanoo, huomatkaa, poika itse sanoo, minun sanani on henki ja elämä. Sen takia te ette elä, jos ette tosiaankaan tartu sanaa sanalla, vaan rupette käyttämään hänestä jotain muuta nimeä. Sillä kun te kutsutte häntä sanana, silloin te kutsutte henkeä ja elämää. Huomatkaa näitä molemmia. Henki tekee eläväksi. Hän on eläväksi tekevä henki. Ja sen takia hänen nimensä on Logos, Jumalan sana. Koska he ovat molemmat siinä, sekä elävä että henki. Ajatelkaa nyt tosiaankin nämä kolminaisuusopin kannattajat. Eivät he ymmärrä, eivätkä he tiedä, ketä he kutsuvat, kun he kutsuvat Jeesusta. Ei he todellakaan tiedä. Koska välillä he joutuvat sanomaan, että jos on se Jumala Jeesus, jota me tällä kertaa kutsutaan, tai se nyt on se poika Jeesus, jota me tällä kertaa kutsutaan, ja näin poispäin. He eivät todellakaan tiedä itsekään, ketä he kutsuvat. Ja kuitenkin sanalla itse sanoo, että jos hän on meissä ja me olemme hänessä, janokaa mitä ikinä haluatte, niin te olette sen saava. Siis mitä ikinä haluatte, niin te olette saava. Ja hän sanoo, kun te pyydätte silloin häneltä, hän on tekevä sen. Sen takia, että hän tekee sen Isän takia, Jeshuan takia, ei jonkun Jeesus-nimen takia, vaan Jeshuan takia. Sana tekee sen Jeshuan takia, siis sana, joka on henki ja totuus. Ja tässä tulee meidän lähestyä Isää. Se siinä, mikä on henki ja totuus, ei missään muussa. Ja jos me olemme hengessä ja totuudessa, niin silloin me käytämme nimitystä vapahtaja, tai lunastaja, tai pelastaja. Mitä me näistä tarvitsemme? Me tiedämme, sanotaan sisällämme, nyt minä tarvitsen itselleni vapahdusta. Aha, minä käännyn hänen luokseen, joka on vapahtaja. Hän antaa minulle vapahduksen. Tai jos minä tarvitsen pelastusta jostain, minä siis käännyn pelastajan puoleen, koska minä tarvitsen pelastusta. Sillä tällä nimellä me ilmoitamme, mitä me tarvitsemme. Todellakin, jos me tarvitsemme jotain näistä, niin silloin me käännymme sen nimen puoleen. Koska se nimi on pyhitetty vain häntä varten. Ei ole ketään muuta pelastajaa, ei ole ketään muuta vapahtajaa, ei ole ketään muuta lunastajaa. Koska tämä nimi ilmoittaa sen, kuka on, joka on vapahtaja, kuka on, joka on pelastaja, kuka on, joka on lunastaja. Ja se on hebreankielisen Jeshua, ja meidän kielessä me käytetään tosiaankin näitä, voidaan käyttää näitä kolmea eri muotoa. Niin kuin tosiaan niin hebrealaisetkin ymmärtävät sen näissä kolmessa eri muodossaan. Eli vapahtaja, pelastaja, lunastaja. Tulkaamme suomalaisiksi, hyvät ihmiset. Ja tosiaan sen kautta Jumalan sanaa noudattaviksi. Ottakaamme vastaan tuo ihana nimi ja tarttukaamme siihen kiinni. Pysykäämme siinä kiinni. Sillä on yksi asia, joka meidän täytyy ymmärtää. Ja johon me nyt seuraavassa aiheessa siirrymme. Ja tämä asia on Immanuel. Miksi pojan nimeksi profeetta ilmoittaa Immanuel? Koska se on kaikkein tärkein asia tässä nimikysymyksessä. Ja se on se kaikkein tärkein, miksi meidän on kutsuttava häntä sinä, mikä hän on, eikä sinä, mitä hän ei ole. Koska muuten ei asia mene perille. Ja yksi asia, muuten me olemme ulkopuolella sen kaiken, mitä tuo Immanuel tarkoittaa.
mitä se on todellakin hebrean kielellä ja mitä se tarkoittaa suomeksi. Sillä nyt me menemme tosiaankin siihen, että nimi tarkoittaa ja nimi puhuu ja nimi todistaa. Ja nyt me näemme, mitä tuo nimi Immanuel todistaa ja tarkoittaa ja sanoo ja opettaa meille kaikille, jotta me pysyisimme totuudessa ja tosiaankin kääntyisimme hänen puoleen hengessä ja totuudessa, joka siis on puhtaasti ja vain ja yksinomaan Jumalan sana, niin kuin se on ilmoitettu ja niin kuin se on kirjoitettu kautta aikain, niin kuin se on ilmoitettu profetoille ja niin kuin se on ilmoitettu apostoleille ja niin kuin poikasen itse on meille puhunut ja julistanut ja opettanut. Mutta tällä hetkellä maailmassa on lukuisia ja taas lukuisia eri suuntauksia ja eri tulkintoja, joista jokainen on sitä mieltä, että juuri hänen tulkintansa, hänen näkemyksensä, hänen ymmärryksensä on se ainut ja oikea, jonka mukaan pitäisi kirjoituksia ymmärtää. Mutta näin ei kuitenkaan asia ole, sillä koskaan noin valtavaa asiaa kuin totuus ei ole asetettu ihmisen ymmärryksen varaan, niin että se ihmisen mukaan määrättäisiin ja asetettaisiin. Vaan kaikki valtias näki sen paremmaksi. Hän lähetti itse sanansa osoittamaan sen, kuinka se tulee ymmärtää, kuinka siinä tulee vaeltaa, kuinka siinä pitää kiinni. Tuo sana lähetettiin ensin alkujaan hebrean kielellä ja arabian kielellä. Näillä kahdella on yhteinen kulttuuri ja kaikki se, mitä sana toi esille, se toi esille sen juuri hebrealais-aramealaisen kulttuurin kautta. Niinpä myös kaikki kirjoitukset, joita me luemme ja tutkimme, tulee ymmärtää sen mukaan, kuinka hebrealainen sen ymmärtäisi. Kuinka hän sen tulkitsisi ja kuinka hän sen ottaisi vastaan. Siksi meidän on kaikessa pysyttävä sen pohjalla, kuin miten se on hebrealaisen kulttuurin mukaan esitetty. Niin meillä suomalaisillakin on ainut tie totuuteen, on palata siihen alkuun, siihen mitä kaikki oli alkujaan, eli siihen hebrealaiseen tulkinta-ymmärrykseen, siihen hebrealaiseen tapaan, jolla se ilmoitettiin ja jolla se on ylös kirjoitettu. Siis voidaan sanoa, että totuuden kieli on hebrea. Ja siksi me tämän aiheen olemme laittaneetkin ja tehneetkin, jotta me palauttaisimme takaisin myös suomen kielellä Suomen kansalle sen julistuksen ja sen totuuden, joka meille hebrean kielellä on ilmoitettu. Sillä tarkoituksemme on löytää kaikelle opetukselle, kaikelle julistukselle juuri se, joka on hebrealaisen kulttuurin mukaan aivan oikea. Sen takia koko tämä aiheisto, jota me käsittelemme tässä, pohjautuu yhteen lauseeseen, joka kuuluu, niin on kirjoitettu. Ja sen takia palaamme kirjoituksiin Jumalan sanan opetuksen mukaisesti, aivan sen mukaan kuin hän haluaa meitä viedä ja kuljettaa eteenpäin, jotta me tulisimme tietämään, mikä on totuus, ja jotta voisimme seurata sitä ja siihen pitäytyä. Ei suinkaan niin, kuin kukin meistä voisi sen tulkita, vaan sen mukaan, että jokainen ottaa sen raamattunsa käteen, tutkii sitä, lukee sitä, ja kun tietää ja ymmärtää, että se on hebrealaisittain katsottuna ne asiat, niin mukautuu siihen mukaisuuteen ja ryhtyy sen mukaan myös ymmärtämään sitä. Eli toisin sanoen, jokaiselle kasvaa oma henkilökohtainen usko, oma henkilökohtainen vakaumus, mutta ei yhdessäkään kohti ylitse sen, mitä kirjoitettu on. Huomatkaa siis, mitä kirjoitettu on. Ei sitä, miten ihmiset sen tulkitsevat, vaan se, mitä on kirjoitettu, siinä meidän on pysyminen, sanoi kuka mitä tahansa muuta,
vaikka enkeli taivaasta tulisi ja julistaisi, että täytyy hieman muuttaa tuota käsitystä, niin älkää muuttako. Pysykää siinä, mitä on kirjoitettu, sanoivat muut mitä tahansa, sillä se, mikä on kirjoitettu, se on Jumalan sana ja se on totuus. Lähdetäänpä eteenpäin. Jumalan sana on totuus. Niinhän olen sanonut useaan kertaan. Mutta nyt haluan esittää sinulle kuulijani kysymyksen, johon voit vastata, jos niin haluat. Mutta et minulle, vaan omalle sydämellesi ja sen kautta kaikkivaltialle. Uskoitpa hänen olemassaoloon tai et. Nimittäin eräänä päivänä, kun aikasi koittaa ja käyt ylitse kuoleman rajan ja kohtaat tulevaisuutesi, niin silloin joudut kohtaamaan sen vastauksen, jonka annat tähän kysymykseen. Jokainen meistä joutuu kerran tähän vastaamaan, mutta kuinka moni uskaltaa antaa rehellisen ja kohdallaan totuudellisen vastauksen? Itse olen pian sen portin ääressä ja tiedän, että joudun tilille juuri tästä vastauksestani, sillä silloin kohtaan hänet, jota tämä vastaus koskee. Kuten alussa mainitsin, niin Jumalan sana on totuus. Mutta yksin Jumalan sana, ei meidän ihmisten sana, eikä meidän ihmisten oppi eikä opetukset, sillä niillä ei ole mitään merkitystä tuon portin toisella puolella. Koska siis niillä ei ole mitään merkitystä, niin miksi rakentaisimme vaelluksemme niiden varaan, sillä ne ovat vain ihmisten ajatuksia ja ihmisen viisautta taikka tyhmyyttä, mutta ei koskaan mitään sellaista, jonka varaan voisi luottamuksensa rakentaa ja vaelluksensa perustaa. Kuitenkin lukuisa joukko meistä on valmiita asettamaan elämänsä ja vaelluksensa sille rakennukselle, joka perustuu yksinomaan ihmiskäsitykseen ja ymmärrykseen. Ja tuo käsitys ja ymmärrys ei ole omamme, vaan meihin toisten ihmisten istuttava. Ja juuri tästä ja tässä on koko asian ydin. Jumalan sanan totuus ja sen toteutuminen, ihme kyllä, perustuu siihen, minkä jokainen ihminen omalla kohdallaan toteaa ja löytää totuudeksi ja varmaksi asiaksi Jumalan edessä omalla kohdallaan. Sillä sen, minkä löytää, se tulee tutkia ja varmistua sen totuudellisuudesta tutkimalla itse sitä Jumalan edessä. Ei siis ihmisten edessä, eikä hakea siihen toisen ihmisten tai toisten ihmisten hyväksymään, taikka heidän hylkäämistään. Sillä kyse ei ole noiden toisten luottamuksesta taikka epäluottamuksesta, vaan ihmisen itsensä kohdalla olevasta luottamuksesta ja sen kasvamisesta ja saavuttamisesta elämäksi ja toivoksi sekä vapaudeksi. Jumalan sana ja sen sanan kautta tuleva opetus ja ilmoitus on sidottu lakiin ja säädöksiin, mutta ei minkään lihan taikka rikkomuksen lakiin, vaan elämän lakiin, joka vaikuttaa hengessä elämän syntymistä, kasvamista ja täyteen tulemista. Koska kyseessä on näin tärkeä asia, niin ei tule meidän silloin luottaa siihen, kuinka muut ihmiset ymmärtävät tai ovat ymmärtämättä. Sillä se on heidän vaelluksensa ja heidän elämänsä, eikä kenenkään tule sitoa ja rajata itseään jonkun toisen elämän mukaisuuteen. Sillä se, mikä on toiselle tarkoitettu, se ei ole sinulle tarkoitettu, ei ainakaan sillä hetkellä. Ja mikä on sinulle tarkoitettu, niin se ei ole toiselle tarkoitettu, vaan jokainen vaeltakoon oman luottamuksensa mukaisesti Jumalan edessä, jos kerran on valinnut sen tien itselleen. Siksi on ehdottoman väärin jokaista ihmistä kohtaan, että jotkut ovat lähteneet muuttamaan ja muokkaamaan tuota kaunista opaskirjaa ja pyrkineet saamaan jokaisen vaeltamaan niin kuin he haluavat kaikkien vaeltavan ja näkevän ja ymmärtävän. Mutta asia ei kuitenkaan ole niin, että pitäisi sen mukaan vaeltaa, vaan he haluavat muiden vain näkevän tai ymmärtävän. Sillä heillä on aina mielessään tuo halu johtaa
ja hallita muita ja määrätä muut itsensä kaltaisuuteen. Tuollainen vaellus ei kuitenkaan ole sitä, mihin kirjoitukset meitä opettavat ja johtavat. Paavali antaa selvän ohjeen ja opastuksen tästä sanoessaan: pidä sinä Jumalan edessä se luottamus, mikä sinulla on. Onnellinen on se ihminen, joka ei tuomitse itseään siitä, minkä hän on oikeaksi havainnut. Mestarimmekin itse opastaa meitä sanoen: anova saa, etsivä löytää, kolkuttavalle avataan. Eli jokaisen täytyy itse lähteä liikkeelle, anoa itse, etsiä itse ja kolkuttaa itse, jos haluaa kerran jotain saavuttaa. Ei kukaan, joka tyytyy siihen, mitä joku toinen on anonut ja saanut, etsinyt ja löytänyt ja kolkuttanut ja hänelle on avattu. Siksi ei ole mitään hyötyä tavoitella sitä, mikä jo toisen on ja mitä hän on saanut, sillä se kaikki on annettu hänelle häntä itseään varten. Mutta samalla todistukseksi muille, että anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Niinpä kun me heidän kauttaan tiedämme näin tapahtuvan, niin miksi yrittäisimme saada sen, mikä toisen on? Vaan eikö olisi parempi, että me itse hakisimme itsellemme sen, mikä meille itsellemme on pelastukseksi, sovitetuksi, vapautukseksi ja iankaikkiksi elämäksi ja anteeksi antamukseksi tarkoitettu. Jos me luotamme koko sydämestämme siihen, mitä Jumalan sana on, ja että se sana on totuus ja vain totuus, niin miksi eksymme kuuntelemaan muita ja heidän ymmärrystään ja heidän tulkintaansa, koska eihän se ole totuus, vaan se, mikä on kirjoitettu. Kerron erään esimerkin, jotta ymmärrätte sen, mistä on kysymys, jotta ymmärtäisitte tuon kysymyksen, jonka teille tulen esittämään. Nimittäin on olemassa 2 raamattua, jos näin on oikea sanoa. Ja toinen raamattu on se, mikä on kirjoitettu. Tuo raamattu on siis se, mikä on Jumalalta tullut ja ihmisille annettu kaikkeksi opastukseksi ja ohjaukseksi ja luottamuksen kohteeksi aivan kaikessa. Ja siihen voimme kaikessa luottamuksemme asettaa ilman pienintäkään epäilystä. Sitten on toinen raamattu, ja se on se, kuinka me ymmärrämme kirjoitetun. Ja siihen voimme vain omalla kohdallamme asettaa luottamuksen, koska se on siten, kuin me sen ymmärrämme, mitä kirjoitettu on. Niinpä siis tuo jälkimmäisempi on se, minkä mukaan me vaellamme ja askelamme tällä elämän tiellä. Se on se, minkä me olemme oikeaksi havainneet Jumalan edessä, ja se on se, josta meidän on kiinni pitäminen kaikessa. Ja juuri tästä se alkaa. Siellä aluksi tuo toinen, eli jälkimmäinen raamattu, on aukkoja täynnä, koska olemme vasta alkuun päässeet. Mutta vaelluksen myötä tuo raamattu muuttuu ja kasvaa ja alkaa saamaan oikeaa muotoa. Mutta yhä se on siten, miten me ymmärrämme kirjoitukset. Se ei ole vielä yhtä tuon Jumalan sanan kanssa, mutta kasvaa ja muuttuu koko ajan enemmän ja enemmän sen mukaiseksi kuin kirjoitettu on. Mutta koskaan se ei ole niin täydellinen ja virheetön, että voisimme sen asettaa muiden eteen oppaaksi taikka neuvoksi elämän tielle. Koska se on vain sitä, kuinka me ymmärrämme ja kuinka paljon olemme kasvaneet Jumalan sanan omaksumisessa ja kuinka paljon Jumalan sana on saanut meissä sijaa, kasvaa ja muuttua meissä lopulta täydellisesti eläväksi, niin että meidän sisällämme virtaa elämän virrat ja pulppua elämän veden lähde, kuten kirjoitettu on. Siksi on tärkeää ja ehdotonta vaeltaa oikein. Eli ei muiden ihmisten luottamuksen mukaan, vaan kaikessa sen mukaan, minkä itse olemme Jumalan edessä oikeaksi havainneet. Sillä vanhurskas on elävä luottamuksestaan Jumalan sanaan, siten kuin on kirjoitettu. Nyt on aika esittää tuo kysymys, johon jo alussa viittasin. Ja sinä itse vastaat, tai olet vastaamatta, mutta sekin on jo vastaus.
jonka seuraamuksen näet, kun saavut tuolle portille. Ja kun sinulle annetaan sinun luottamuksesi mukaan kaikista teoistasi ja sanostasi, jotka osaksesi luetaan. Niinpä kysymys kuuluu. Jos sanot luottavasi yksinomaan Jumalan sanaan, niin miksi sallit antaa itsellesi kieltoja ja käskyjä? Ja miksi sallit muiden kuin Jumalan sanan ja vain Jumalan sanan ohjaavan tietäsi? Sillä mitkään ihmisten opit ja opetukset eivät ole Jumalan sana, joten miksi siis seuraat niitä, etkä yksin ja vain sitä, mitä kirjoitettu on? Vastaapahan siihen, vastaa kaikkivaltian edessä ja vastaa rehellisesti, sillä sinun sydämesi todistaa, onko sinun vastauksesi oikea vai väärä. Mieti siis ja päätä, mikä on sinun vastauksesi, sillä sinä itse kannat vastuun siitä, vastaat tai olet vastaamatta, sillä pallo on nyt sinulla. Jesua suojelkoon sinua ja johtakoon sinua oikeaan vastaukseen. Amen.